Nyt palaa kumi. Tää on. Nyt on temmikymi. Kato. Koko maailman kapiinissa savua. Kumi palaa ja nahka sulaa. On lämpimät kumet nyt. No Toni, sanohan tähän joku hieno lausahdus. No Miika jo aloitti. Sitten Toni. Ei tässä mitään sanomista. Mitäs sanomista Ollilla on? Kyllä se siitä lähtee. Entäs Miikalla? Joo. Ja minulla on joo.